No niin, se on Mega Kaljami tässä ja tänään on päivä 3, kun avataan joulukalentereita. Eli täällä on mun kalenterit ja ekokalenteri avataan tämmönen suklaakalenteri. 3 on tossa. No. Tämmönen. Siinä maistetaan. Ihan perus. Sitten 3 on täällä. Ja musta. Tää on varmaan se tumma suklaa tai joku semmonen. Se asetetaan sen myöhemmäksi. Ja sitten numero 3. Se on tossa. Toivottavasti tulee lahja. Et voitan tonnin. Venassekka. No ei tänne. Juman kekka. Venaa. Ja mä raaputin tän. Tuli 6. Joten voi voittaa 200 €. Ihan mukavat rahat. Mut ihan just maistetaan toi, kun mä saan raaputettua ton tossa. No niin, mä sain raaputettua ton, joten maistetaan tämmönen Toblerone. Vaikea avaa yhdellä kädellä. No niin, tommonen tumma. Sit maista taas. Aika hyvä tää tumma suklaa. Mun lempparimaku näistä Tobleroneista tai valkosuklaa. Mut on hyvä tuote. Ja muistakaa tilaa kanava ja vaikka tykkää tästä videosta. Ja huomen sit uutta joulukalenteriavausvideoa.